Joo, vähän grillasta tuossa. Siinä on porsa grillipihtiä ja makkarat. Sitten uusia pottuja tietenkin kylkiä. Ootella tuossa, että grilli siinä alkaa hiilostua. Nyt minä viimeistelen nuo lihat vielä niin savupöntössä. Pikkunen savun maku siihen mukaan vielä. Ai ihmiset, katsokaa tätä, katsokaa. Paksu mehevä, savun makuinen pihvi. Ei mun muuta sanoa kuin 5/5. Joo, nyt on syöty, niin jaksaa kalastella tuossa, katsoa tässä illan mittaan, että tullaanko järvellä käytyä. Tuo ilma on jonkun verran parempi. Vähän kuin tyyntys vielä, niin vähän kalastusmateriaalia hakemassa. No, minä tuossa ihan hyvin saanut. Mulla on ehkä kasassa semmonen 4-4.5 minuuttia. Minä haluan sen vähintään se 6-7 minuuttia, niin materiaalia, niin sitten laitto seuraava kalastusvideo tulille. Ei siinä mitään. Nyt ei oo kamera juminut. Säikähtikö se, kun minä käytin sitä siellä gigantissa. Tosiaan osa sinä niin voinut tehdä kyllä oikeastaan, että 30 päivän pallatus, onko se olisi pallattanut. Tai minä otan tämän, että tämä jummin. Sillä niin olisi voinut tehdä. Taivaan sama vittu, jos ei nyt jumi, niin se ei jumi, ja kyllä mä pärjään. Kyllä mä pärjään tässä. Kyllä. Ei pitäisi aina piässä pitää, kun näitä itse kun näitä tämmösiä vlogeja kuvaa, kun heiluu niin paljon kameraa, kun se heiluu nyt sen mukaan, kun mulla heiluu piäkkit. Mullahan pyörii aina. Minä koitan nyt hiljaa käännellä. Pää pyörii, kun minä tarkkailen ympäristöä, ettei täällä ole gangstereita pusikoissa. Siellä on vahtikoira, Black Murchan, koko ajan vahti päällä ja tuolla on yksi syömässä. Ja tuossa on halakomestari Tikku Savotassa. Jyrsihän tikkuja poika.